Me olemme Avot ny ja pakkaamme ihmisten ostoksia K-City Market Hämeensaaressa täysin ilmaiseksi. Tämä palvelu on siis asiakkaille täysin maksutonta. Teemme sen yhteistyössä K-City Market Hämeensaaren kanssa. Kun tulet City Marketiin, sinun ei tarvitse enää hikoilla, kun jono kertyy taaksesi, etkä pääse ajoissa kotiin, vaan me pakkaamme ostoksesi puolestasi. Tulemme piristämään sinun päivääsi reippaalla asenteella ja loistavalla, tarpeellisella palvelulla. Nimi Avot tulee yrittäjiemme etunimen kirjaimista, ja se on myös venäjän kielen lainasana, kas näin, homma hoituu. Ja halusimme logollemme ja nimellemme yhteisen tarinan, ja niinpä, kas näin, ostokset on pakattu, ja muovimme tää vihreän checkmarkin sinun paketlistastasi läpi.